Reilun vuosikymmenen kuluttua, kun Suomen ulkomaankauppa on ulkomaisten laivojen varassa, emme pelkästään kohtaa huoltovarmuuskriisiä, vaan jokapäiväinen elämämme ja kulutuksemme kokee ennennäkemättömän muutoksen. Tuonti on kompastunut sekä korkeisiin kuljetuskustannuksiin, ostovoiman heikkenemiseen että kaluston puutteeseen. Ei ole laivoja ja varustamoita, joita pohjoisen talviset olosuhteet houkuttelisi tarpeeksi. Teollisuuden tuotanto on lähtenyt jo aikaisemmin, paljolti samoista syistä. Täällä ei kannata tehdä, koska täältä ei kannata kuljettaa. Olemme pulassa. Mutta tämä on vain synkkä kuva tulevaisuudesta. Sille on vielä vaihtoehtoja. Me olemme kansakunta, joka on riippuvainen merikuljetuksista. Kilpailukykymme, huoltovarmuutemme ja koko hyvinvointimme nojaa toimivaan logistiikkajärjestelmään, jonka keskeisin osa on merikuljetukset. Ja juuri nyt kauppalaivastomme tulevaisuutta varjostavat lukuisat uhkakuvat. Suomalainen merenkulku voi pahimmillaan uusien määräyksien vuoksi vähentyä dramaattisesti, jopa tietyillä toimialueilla loppua. Satamien leipä tulee sitten merikuljetusten kautta. Sitten meillä on työntekijäjärjestöt saavat työpaikkoja satamista ja merenkulusta. Teollisuuden kuljetukset hoidetaan 80% Suomen ulkomaankaupasta menee meritse. Eli se merikuljetusten merkitys suomalaiselle teollisuudelle on äärettömän tärkeä. Pahimmillaan meidän koko ulkomaankauppa, koko logistiikkaketju enemmän tai vähemmän on ulkolaisten käsissä, niin että ulkomaalaiset tekevät meidän työt. Yhteiskunnassamme ympäristötehokkuus on noussut tärkeimpien asioiden joukkoon. Kotimaamme rannikoille ulottuvien merikuljetusten kustannukset uhkaavat nousta, koska suuri määrä tärkeitä ympäristömääräyksiä on astumassa voimaan hyvin lyhyellä aikavälillä. Pahin uhkakuvahan on tietysti se, että kuljetuskustannukset tulee nouseen jopa puolet, 50%, joku on jopa väläytellyt 100%, eli tuplaantuvat. Ja sehän voi pahimmillaan johtaa siihen, että teollisuus siirtää tuotantoa muualle. Meillä ei ole varaa menettää yhtäkään suomalaista työpaikkaa ulkomaille. Jokainen pois siirretty työpaikka heijastuu syvemmälle yhteiskuntaan ja murentaa hyvinvointia. Me olemme ahkeraa ja osaavaa kansaa, ja avaimet työpaikkojen säilyttämiseen sekä hyvinvointimme ylläpitämiseen löytyvät itseltämme. Suomella on kaikki edellytykset olla johtava merenkulkumaa, kunhan me yhdessä lupaudutaan tulevaisuuteen ja kehitetään sitä tulevaisuutta. Suomalaisen merenkulun kehittäminen on äärimmäisen ajankohtaista. Sitä pitää tehdä laajalla rintamalla ja positiivista on, että on erilaisia yhteenliittymiä nyt ja yhteiskunnallisia projekteja ja kiinnostusta poliitikkojen ja virkamiesten taholta. Olemme pieni merenkulkumaa. Meillä on kuitenkin vahvuuksia, joiden avulla voimme kohdata kansainvälisen kilpailun haasteet. Yksi tärkeimmistä keinoista kilpailukyvyn vahvistamiseen ja oman toimintaympäristömme kehittämiseen on yhteistyö. Yksi iso juttu, mikä meillä on, niin on yhteinen historia. Eli meillä on nämä kaikki eri toimijat, niin me ollaan synnytty aika lailla yhdessä. Me ollaan kasvettu yhdessä. Nyt viime vuosina toki jokainen on erikoistunut omaan liiketoimintaansa, mutta nyt olisi taas aika vähän palata juurilleen siinä ajatusmallissa ja löytää niitä yhteisiä tekijöitä. Me tarvitaan yhteistyötä eri varustamojen kesken, elinkeinon kesken niin, että meillä on olemassa kokonaisverkosto, joka ajaa samaan suuntaan. On äärimmäisen tärkeää tehdä yhteistyöllä asioita ja keskittää voimia, jopa tietynlaista puuliajattelua
pitäisi edistää. Ei koettaisi niin kriittisesti toisia kilpailijaksi, vaan haettaisiin sitä yhteistyövoimaa. Niin pitäisi huomattavasti enemmän olla tämmöistä tiiviimpää, pitkäjänteisempää yhteistyötä. Ja meidän visiona on, että tämä Suomen merenkulku olisi suomalaisen teollisuuden mahdollistaja, eli tukisi heidän strategiaansa ja kilpailukykyään luomalla tämmöisiä hyviä kokonaiskuljetuskonsepteja. Tässä ei puhuta pelkästään niin teollisuuden ja varustamoelinkeinon symbioosista, vaan tämä on paljon laajempi tämä ryhmä ja sillä on hyvin laajat yhteiskunnalliset vaikutukset sillä, että miten me saadaan tämä Suomen ulkomaankauppa hoidettua ja miten siinä nimenomaan sitten varustamoelinkeino pärjää. Mikä on se konsti, että me pystytään luomaan se yhteistyömalli, voittaa ne pelot siitä yhteistyöstä, että me menetämme tällä jotain. Mikä on se tapa? Onko se esimerkiksi tekeminen ja tekemällä oppiminen ja rohkeasti lähtee vaan niin kuin painamaan. Se on semmoista umpihangessa yrittämistä, mutta siihen suomalaisten pitäisi olla niin kuin aika mestareita. Syksyllä 2012 Suomen varustamosäätiö kutsui merenkulun, teollisuuden ja julkisen sektorin sidosryhmiä koolle tutkiakseen, millaisia ajatuksia merenkulun tulevaisuudesta liikkuu. Odotetusti kokoontuminen toi hienosti esiin, että ideoita ja ajatuksia huomisen rakentamiseen löytyy. Yhteistyön kipinä on jo herännyt eloon ja tavoitteet ovat pidemmällä kuin lähiajan haasteissa. Merenkulkua pitää kehittää siihen, että me ollaan erikoisosaajia, eli me tehdään jotain semmoista, mitä muut eivät pysty tekemään yhtä tehokkaasti. Meillä on myös iso mahdollisuus tässä. Että nämä kaikki uhat, mitkä nyt on maalattu seinälle, niin niiden kääntäminen mahdollisuudeksi. Sillä tavalla, että me luodaan malli täällä, miten tämä homma voidaan ottaa hanskaan. Ja se malli me voidaan lähteä viemään palvelukokonaisuutena niille rahtajille, jotka tulee niiden samojen kysymysten ääreen. Kaikenlainen yhteistyö niin sekä siinä, että laitetaan Suomessa infrakuntoon, lainsäädäntökuntoon, erilaiset maksuasiat kuntoon, niin siinä tarvitsee tehdä yhteistyötä, mutta myös sitten siinä konkreettisessa logistiikassa, että millä tavalla niitä materiaalivirtoja ohjataan niin, että se on kokonaisuuden kannalta, ei pelkästään jonkun tietyn teollisuuslaitoksen tai tietyn varustamon, vaan koko Suomen kannalta niin tehokkainta se logistiikan hoitaminen. Yksi tärkeä ja suomalaisittain vahva kehittämissuunta on teknologia ja laivanrakennus. Varustamoita nopeasti vastaan tuleva haaste on laivakannan uudistaminen, joka edellyttääkin pidemmälle ajalle tähtäävää suunnittelua. Nopeasti ajatellen löytyy jo 3 eri mallia, jossa olemassa olevaa laivastoa konvertoimalla voidaan parantaa, löytää yksi malli, tai täysin uusia aluksia hankkimalla voidaan löytää toinen malli tai joku sieltä väliltä. Ja siellä tulee sitten esille sellaiset asiat niin kuin täysautomatisointi, tämmöinen nolla footprintti materiaalin ja hiilivetypäästöjen suhteen ja niin edelleen. Sieltä se löytyy. Joku niistä varmasti lyö itsensä läpi, mutta tätä duunia pitäisi vaan lähteä nyt tekemään. Laivoja voitaisiin suunnitella ja tilata yhdessä, tehdä muitakin ostosopimuksia, polttoainetta, miehityspalveluja. Ja tavallaan alan toimijat keskittyisivät siihen ydinosaamisalueeseensa vahvimpiin tekijöihin ja jaettaisiin hiukan alan toimintaa. Suomen teknologinen osaaminen on maailman huipputasoa, koska se on kehittynyt vaativien olosuhteiden ja erityisten tarpeiden myötä. Pohjoinen sijaintimme on aina edellyttänyt sitkeyttä ja kekseliäisyyttä. Siksi meillä on nykyäänkin erinomaisia esimerkkejä siitä, että tulevaisuuteen tähtäävä teknologia voi olla kilpailukykyistä jo tänään. Öljyn korvaava tekniikka, niin kuin maakaasukäyttöiset alukset, niin se on mahdollisuus, joka pitää hyödyntää. Se, että me osataan tehdä sellaiset alukset paremmin kuin muut ja nopeammassa aikataulussa, niin se antaa meille etulyöntiaseman. Siinä missä suurten risteilyalusten rakentaminen on elinehto suomalaiselle telakkateollisuudelle,
on kotimainen laivan rakentaminen yksi tärkeä tekijä suomalaiselle merenkululle, koska pohjoisiin olosuhteisiin tarkoitetut alukset on parasta rakentaa lähellä käyttöaluetta. Talvimerenkulun osaaminen ja siihen liittyvät laajat tekniset järjestelmät, joita ollaan kehitetty periaatteessa vuosisatoja, niin nehän on ne, missä niin kuin meillä on osaamisalue. Siihen meidän pitää niin kuin keskittää enemmän voimia ja mahdollisimman lähellä olevia markkinoita pystytään kuitenkin niin kuin pienenä tekijänä palvelemaan parhaiten. Talvimerenkulun merkitys maailman merenkulussa tulee kuitenkin kasvamaan ja se osaaminen on sellainen, mitä me voidaan lähteä viemään. Yhteistyön ja innovaatioiden lisäksi alan koulutuksella on merkittävä rooli merenkulkuelinkeinon kehityksessä. Luomalla uusille tekijöille uusia uramahdollisuuksia tarjotaan tuleville sukupolville mahdollisuus jatkaa nyt aloitettua kehityskaarta. Kilpailukykyä ylläpidetään jatkumolla, jossa tieto, taito ja vastuu pystytään luontevasti siirtämään sukupolvelta seuraavalle. Meillä on varmasti paras osaajakunta niin kauan kuin koulutustaso pysyy korkeana ja eikä päästetä hyviä osaajia karkaamaan muihin maihin. Suomalainen nuoriso on ollut kiinnostunut merenkulkualasta, eli rekrytointi oppilaitoksiin on ollut hyvä. Kyllähän siitä voi olla ylpeä siitä Suomen lipusta, että onhan se hienoa, että siellä laivan perässä ja voi edustaa siitä itsensä tuolla maailmalla. Ja jos niin oikeasti suomalainen varustamo, niin olisi niin yhteiset tavoitteet ja yhteinen määränpää. Jos ajatellaan näitä mahdollisuuksia, mitä meillä on kansainvälisesti, meillä on se osaaminen, meillä on hyviä ihmisiä, meillä on hyvä koulutusjärjestelmä, meillä on kaikki mahdollisuudet, mutta meidän pitäisi niin kuin jollain lailla hitsautua enemmän yhteen, etenkin tämän viennin osalta. Kuinka paljon meillä on Suomessa tätä laivanrakennusosaamista. Meillä on laitetoimittajia, maailmanluokan laitetoimittajia, lastinkäsittelyyrityksiä ja on todella hyvä laivasuunnittelua. Että jos nämä kaikki sais yhdistettyä nämä kompetenssit, niin mitä siitä silloin voisi syntyä? Suuri juttu tässä on se, että pitää löytyä usko tulevaisuuteen. Siihen, että tästä tulee kannattavaa liiketoimintaa kaikille, tähän kannattaa satsata. Sillä tavalla tämä viedään eteenpäin yhdessä.